Minä näin kerran erässä hotellissa, hotellin aulassa sellaisen puhelimen, missä oli aivan pieni syvennys ja siinä kaksi puhelinta. Ja minä siinä pidemmän aikaa katselin, että kuinka tosiaan se kaksi ihmistä voi yhtä aikaa puhua. Ja tälle se näytti. Hyvänen aika, paljonko kello? Se on nyt tasan 6. No mä oon tehnyt kauhean munauksen. Minkälaisen? No kun pitäis mennä ulos tänä iltana Villen tai Kallen kanssa juhliin. Enkä mä tiedä kumman kanssa mä lähden. No niin, mitä mä nyt teen? No nyt soi toinenkin. Vastaan molempiin yhtä aikaa. Halo? No hei Liisa, mitäs kuuluu? Kiitos. Hyvähän tässä. Entä itsellesi? Hyvä, kiitos. Mutta miten se on? Lähdet sä illalla juhliin? No niin, tässä sitä nyt ollaan. Nyt ne pyytää mua kummakin ulos. Mitä mä teen? Anna poikien puhua hetki keskenään. Halo? Halo? Halo, halo. No, kukas sinne nyt tuli? Miten niin tänne tuli? Kuka siellä on? Mitäs te siihen minun puheluun liittynyt? Te yleensä teette minun tyttöystäväni luona. Mitä? Kukaan mä en tee yhtään mitään teidän tyttöystäväni luona. Mutta kun tulen sinne, niin rupeen tekemään. Ja se tekeminen tuntuu teidän leukaperissäni. Ja sitten katsotaan, kenen se nyt oikein on. Kuulkaa, mitäs te oikein mäkätätte? Älkää, itse mäkättäkö. Hei. Hetkinen. Niin? Älkää sitten sotkeutuko tähän minun puheluun jollekaan. Miten minä siihen sotkeudun? Niin, että puhukaa vaan niinku omaa puhelimeen. Joo. Niin, mä puhun omaa puhelimeen. Joo. Halo, kuten sanoin, älkää mäkättäkö. No joo, nyt on kummaa, että te ette anna minun puhua omaa puheluani rauhassa. Päinvastoin. Kuka tässä häiritsee kenenkään puhelua? No te! Mä puhun omaa puhelimeen just mitä mä haluan. Tai kuulla just mitä mä haluan. Kuunnelkaas vaikka. Älkää mäkättäkö! Älkää mäkättäkö! Mä puhuin siis tähän puhelimeen eikä teille. Hyvä on. Mutta koettakaa niinku keksiä omat sanat, älkääkö toistelko minun sanoja. Onko selvä? Mä toistan semmosia sanoja, just kun mä haluan. Joo. Pannaas vielä yksi kerta. Yksi kerta vielä. Mitä? Joo. Älä mäkätä! Tuliks selväks? Joo. No niin. Pannaan muistiin. Pannaan muistiin. Joo. Halo. Vieläks te olette siellä? Mä olen just siellä, missä mä haluan olla. Mä sanon viimeisen kerran, antakaa se luuri Liisalle. Että minä haluan puhua Liisan kanssa. No minä haluan myös puhua Liisan kanssa. Antakaa se luuri hänelle ja nopeasti! Kumpiko meistä nyt sotkeutuu toisen puheluihin? Jos minä haluan puhua Liisan kanssa, niin se ei kuulu teille! Se ei myöskään kuulu teille, kenen kanssa minä haluan puhua! Te olette selvästi koko ajan minun selkäni takana niinku vitsannut tästä asiasta. Kumma heppu! Kyllä ne on samat vitsit ollut toisellakin puolella. Ja! Halo! Onko Liisa siellä? Viimeisen kerran ei ole Liisa täällä. Nyt mulle riitti täällä puheluni sotkeutuminen. Niin muuten riitti mullekin. Päätään ulos kattoo, kuka tässä oikein sotkeutuminen. Lähetään ulos. Selvä. Tulkaa mukaan.